Good morning, kenellä? Täällä pistetään päivää käyntiin ja siinä vähän tämmöstä siivoilua ja äsäilyä ja meikä aloittaa tosta kattoo Miskan piirtämiä kuvia ja ruvetaan sit kattoo, että miten ne mätsää. Se on ainakin yksi sellainen juttu, että jouduttiin tossa kidutuskohtausta vähän muuttaa erilaiseksi, niin joo, MC-helperisenä kidutetaan. Niin se ihan beautiful morning on täällä menossa. Marska paistaa ja... Niin, kakuduuni on aina tällaista, että meikäläinen täällä närppäilee näitä kuvia ja mieti, että mitä tänne nyt tuli. Yleensä aina kun mä käyn tämmösen läpi, niin sitten tonne lähtee semmonen jäätävä mylly, että jätkät ehkäpä vielä nää, ja sit ne on sille, minä, piip, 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 piip. Joo, eli nyt ollaan edetty siihen, että eka viikko, mikä alkaa maanantaina, niin Miskalta tuli kuvat. Siis ensimmäisellä viikolla jo kuvataan tämmönen nippu kuvia. Täällä on aika monta kuvaa. Silti ei pitäisi olla mikään överi homma, eli yritetään panostaa nyt mahdollisimman paljon niin kuin laatua, että meillä olisi aikaa tehdä hienoja kuvia, niin ne on... Muutama muutos oli tullut tossa, mitä Miskalle ei ollut mennyt toi muutettu kässäri, niin tästä joudutaan tätä yhtä kidutuskohtausta vähän muuttelee turvallisuussyistä. Niin näin, ja sit täällä on muutenkin tällainen, ainakin nyt jätkille tulee tohon, tai mä ehkä ite rupeen tekemään sitä, tai testataan tossa, niin on toi jipi. Me tarvitaan yksi semmonen yläkuva, näin, ja mä epäilen, että siitä jipistä on muutenkin hyötyä, niin pitää laittaa se kuntoon, niin ruvetaan sitten mättää sitä, mutta mä nyt ensimmäisenä teen tästä Miselle mailia, soitan perään, ja eikä siinä mitään, lähdetään vähän ottaa lounasta, ja tää on nyt tälleen avattu päivä, ja näillä mennään. Tässä pitää vielä kuvaa vaikka mitä. Yes. No niin, me ollaan tultu tänne halleille ja meillä on tässä tämmönen siisti halli. Ja tähän viereen rakennetaan liiman konepaja. Mitäs Janne on mieltä? No liiman vehkeitä on aina ykköstä, mutta tietenkin nyt täytyy sanoa, että liimalla on jo ehkä pudua laittaa niinku tämmöstä hallia pystyyn. Niin tää on vähän tämmönen titti. No. Siihen voisi spreijata liiman pajaa ovi. Joo. Mutta ei siinä mitään. Kattokaa, kun jätket rupeaa duunaan, niin... Tässä kuvattiin isolle kanavalle julkistamisvideo. Aika käpyinen tuli, otti tuolla nurkas kuvaa. Ei ole yksinkertaisesti aikaa ruveta hinkkaa. Meikä oli suunnitellut, että liivi tulisi täältä näin, vitsi, tälleen näin, ja lepattaisi lentoa. Ja sitten vitsi, 17 alastonta neitsyttä laulaisi kuoropojan aksentilla. Mitä hemmettiä? No niin, Janne katsoi, että siinä on kyllä hyvä juttu. No anyways, tässä ollaan valmistelemassa tätä. Jannella oli joitakin näitä, että me tarvitaan ekstroja, mutta nyt tähän velkiin vielä ehkä osata selittää mihin ja mitä. Jätkät rakentaa tuossa tosissaan liiman pajaa. Meillähän on ollut tässä tällaisia, että tästä kuvattiin muun muassa. Tää on tällainen, minkä saa auton tuohon ikkunaan, aika hasardi. Mut MC Helper 2 kuvattiin tällä. Ne ketkä on katsonut velokkeja tietääkin, mutta tää on vähän tökkö, kun jos ajaa pikkasenkin kovempaa, niin tää on vähän jotenkin epäturvallisen olone. Niin nyt meillä on suunnitteilla tässä vähän enempi sellaista tosta Pemaarista rysäyttää semmonen kuvausalue.
Nyt menee tää tuota kupee pemaari, niin se on itseasiassa yllättävän hyvä ajaa. Mä epäilen, että siitä tulee hyvä kuva saatu. Tässä on idea se, että fitsataan tänne ja tänne näihin runkopalkkeihin sellaiset jutut ja tähän lavet ja Miska pääsee tähän. Tässä on nyt sen verran kumminkin sit jerkkuu, että tämän pitäisi nyt ainakin mopojen perässä kestää. Tietenkin aika siisti pemaari menee, mutta toisaalta ei tämä nyt ihan klassikko ole. Että tätä ei voisi tehdä taulukselle, mutta kyllä tämän voi tälle pemaarille tehdä. Tossa on taunus. Jos tossa kunnossa ostat, niin 800 € tuu hakee pois. Laitetaan saman tien MC Helperin kuvausrahastoon. Rämi, 3 000 tuu hakee pois. Töhömopo, ei myyä, sitä käytetään. Mutta otetaan Femmi ulos ja sen jälkeen mä otetaan siitä valokuvat ja mä piirrän siihen, että minkälaisia ideoita meillä on siihen kuvausjuttuun. Siihen tulisi lavetit eteen ja taakse. Let's check it! Nyt ei sano kone mitään. No niin, hyvä. Mä olin sitä mennä, että Femmi toimii ihan moitteettomasti. Tää on itse asiassa Biisonimafia ehkä eniten käytetty työkalu, niin tää akkubuusteri. Ei tarvitse lärppäillä koko ajan niillä extra akkuilla. Tää on niinku oikeesti ihan vimpan päällä peli. Siihen nyt piirrettiin noiden valokuvien päälle vähän ideoita ja sitten tähän pitäisi tulla joku kaveri, mikä nyt löydetäänkään hitsaamaan ne kehikot ja sitten sillä pitäisi kuvaa tää MC Helperi takaa jo kohtaukset. Tässä on nyt monta juttua. Tässä on tää kattoluukku, mikä on hyvä, koska sit pystyy kuuntelemaan. Onpas nyt. Yksi mitä mä oon miettinyt, että pitäisikö ottaa noin takapenkit pois. Nyt jos siellä V-Lokin katsojissa on jotakin sellaista, kello olisi tähän pemaariin sopivat vanteet, voi olla peltivanteet ja kesärenkaat, ei tarvitse olla hirveän hyväkuntoiset, niin tuossa on nimittäin talvikiekot nyt alla, niin joko sponssina Biisonimafialle tässä sitten pikku rahaa vasten, niin voitais ostaa, niin olisi helpompi kuvaa, koska pitää varmaan vaihtaa tuohon kesärenkaat tosissaan alle. Se voisi olla ihan hyvä. Tästä lähdetään rakentelemaan. Olisi tarkoitus hitsaa näihin kiinni ja sitten miten pääsee tähän operoimaan tälleen näin. Sitten tosta noin ja sitä mä en tiedä yhtään, että vedetäänkö me tähän myös semmonen sivukelkka, missä pystyisi sit operoimaan tälleen näin. Et ehkä se voisi olla ihan ok. Senhän saisi helposti, kun tähän tekisi tosissaan ne tuet, niin sitten ne sivukelkat voisi vaan laittaa näin, niin, ja tuosta lukitukset, niin ne niinku tippus tuohon. Meillä on tuossa toi yksi tommonen, mä voin näyttää, että... Mut se olisi idea, tää olisi niinku idea tehdä täältä. Sitten mä en tiedä, että halutaanko me toi keventäjää, kun meillä on tulossa nyt ihan tässä loppuviikosta semmonen armori tuolta tiltalta, mikä sit keventää sitä Miskaa. Ne tulee tänne käsiin ja alle ne tuet, niin se on vähän erikoishomma, mutta me tehtiin tällainen tohon yhteen. Niin tässä pystyy niinku periaatteessa näin roikkuu. Niin tässä pystyis niinku sit kuvaa. Tää vois olla ihan hyvä niinku semmonen miselle tällainen homma, mut tosissaan ei tälleen sisään roikkuu, vaan sit tosta noin ja laskeutuminen tohon, koska tää nyt vähän vahingoittaa tätä. Mut joka tapauksessa tästä tulee kuvausauto ihan täysin. Ei tällä nyt sit enää oo hyvä kuvausauto, nahkapenkit ja kaikki. Pistä kommentteja, jos sulla on hyviä ideoita, että mitä muuta tässä kuvaus niin kuin kuvausautos kannattaisi olla, niin siitähän se sitten selvii. Mutta tosissaan, jos on noita renkaita, niin pistäpä kuule kaitsu@biisonimafia.net, niin tulee. Niin otetaan hommat haltuun.
on tässä Ossille menossa koutsaustuokio. Siellä on kopu tota, toi metallikehikko saattaa ottaa sit vähän häiriö, että se saattaa kimpoa tonne, niin pysy mielellään siellä puolella. Tällä kyllä me susta vielä vlogkaa ja vlogikuvaa ja leivota. Jätkä on aika lailla ilma-asioihin keskittynyt. Ekas vlogissa sä käyt ite lentää ja nyt sä treenaat tän haltuun. Joo, täällä painetaan. No niin, nyt ollaan fokuksessa. Täällä painetaan Mossin kanssa kello 20:10. Ja tota, huomattiin just, että ei perhana viekö, eihän tää nyt kulaa ollenkaan tää, kun kakku sanoo, että tähän tulee tämmönen ympyrä, niin eihän se YouTube anna laittaa sitä, eikö viimeiset 20 sekuntia, mutta huomenna pitää julkaista 12 se tiedotevideo tuonne isolle kanavalle, niin nyt ei maha yhtään mitään. Ja tässä samaan aikaan käyn keskustelua läpi tuosta autosta ja sitten ollut skype-palavereja. Illalla piti ajaa tässä vesijettiä, mutta eihän me ole keretty mitään. Hei, tästä ei nykyään ei ehdi tehdä muuta kuin ohjailla ja näytellä, mutta tota. Hän puskee näitä videoita. Mutta tää on tällaista, kohta päästään tykittämään isoa leffaa. Fiilis on huippu, vaikka nyt isolle kanavalle ei onnistunutkaan se vlogihomma, mutta toivottavasti olette eksynyt tänne kanavalle ja pistäpä muuten tilausta. Kun taas katteli prosentteja ja kaikki tilaa kanavaa. No mä tiedän, siellä on aikuisia, mitkä ei edes tiedä mitä YouTube-tilaaminen on, mutta se on sitä, siinä on se nappi jossain tässä, paina sitä tilaa klik. Mutta eiköhän me pistetä ole sitä, eikö se ollut aika uuvuttava päivä? Pistetään pakettiin. Nyt pistetään pakettiin. Ei. Nyt mieti mitä mä teen. Mä en nyt osaa sanoa mitään. Mä sanon noin.